Tää on jepa. Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä PlayStation Suomen kanssa. Ja kuten saatatte nähdä ja ehkä olette kuulleet, niin ensimmäisen PlayStationin julkaisusta on nyt 25 vuotta. Tää on niin makeet päästä tekemään. Nämä kakut teki Frangipane-niminen leipomo ja mä en käsitä, miten joku ihminen voi olla näin taitava. Vaan tänään mä en syö näitä pleikkareita yksin, koska tässä on niin järkyttävä määrä syötävää, vaan minä kutsuin pahimman mieslapsen, pahimman kuin minä, ketä minä tunnen, ja ehdottomasti konsoleiden ja PlayStationeiden ystävä, isoveljeni Jeren, syömään näitä kanssani. Tantadada! Voi tulla. Burger. Ai minäkö? Paljon sulla on tällä hetkellä videopelejä? 2710 yksittäistä videopeliä, niin siitä voi miettiä, että siitäkin saisi jossain vaiheessa siistin video, mutta tänään meillä on ajatuksena se, että me puhutaan Jeren kanssa meidän rakkaudesta PlayStationiin ja mitä me ollaan pelattu. Meillä on tunti aikaa. Mä en kyllä hirveästi luota sun syömistaitoihin. Kiitos. Tunti aikaa syödä nämä kaikki. Tai mä en vaan voinut syödä näitä niin kuin leivoksia yksinään, kun mä näin sen ja mä ajattelin heti sinua, veljeni. No niin, 60 minuuttia eli 1 tunti teille pienokaisille aikaa syödä kaikki PlayStationit. Aika lähtee nyt. Kyllä. Voi. Aloitetaanko tästä? Ykkösestä totta kai. Tai ainakin testataan sitä alkua. Tässä on siis... Juu. Siis tässähän oli myös jotain, jota ei voi syödä. Ei kun näyttävästi tässä on pelkästään sellaista, mitä voi syödä. Mä epäilin heti, että mä tukeudun tähän massaan. Tässä on tällainen superpaksu sokerimassa pohja päällä. Missä sä olit Jesse 25 vuotta sitten, kun Pleikka 1 on julkaistu? Eikö me oikeasti säästetty jossain määrin ainakin, siis jostain viikkorahoista näistä, että me saatiin Pleikka 1? Säästettiin ja meidän piti myyä 8-bittinen Nintendo myös sen takia. Menetys siis ei ollut kova. Siis nää on niin makeit nää ohjaimet. Pip! Pipop! Pipop! Älä tukeudu. Syö se tatti. En syö. Pleikka ykköseltä mä muistan Gran Turismon. Ja sit toi Resident Evil 3, mitä totta kai jonkun 10-vuotiaan tai vai 7-vuotiaan Jessen kuuluukin pelailla. Toi ihan hyvä, siis muistaakseni me pelattiin se kyllä läpi. Niin pelastiin. Meillähän oli myös Pleikka kiinni sellaisessa pienessä kuvaputkessa, sehän oli meidän vanhempien makuuhuoneessa ja se piti tietenkin pelata niin läheltä, että silmät suli päähän kiinni aina. Sen takia meillä molemmilla on niin huono näkökyky. Luultavasti. Mitähän tällä paineessa, kun 400 grammaa ainakin. Pelkkää sokeria, niin kuin 2000 kilokalorin ohjain. Minä haluan kyllä... Mä oon syönyt tästä... Tää on siis... Tässä on pelkästään tätä kakkua jokaisessa vähintään kilo. Tässä nyt on varmaan 2 kiloa. Niin pelkkää sitä ei jätä kakkua, jos ei lasketa näitä massoja sun muita. Niin täältä alta jo 0,5 kiloa tätä itse kakkua. Oo! Mitä sä löysit sieltä? Sokeria. Hyvä tämä. Tässähän on se, että tämähän on niinku DualShock-ohjain, tässä on pienet tatit ja niitä tuli vasta PS Onessa alkuperäisessä ja PlayStation 1 ohjaimessa, kun ei ole tatteja. Nyt on käynyt suunnitteluvirhe tässä.
Mut kaikkihan vaan muistaa tatit. Vaihdetaan Gakkonen tilalle. Mut siis hehe. Voi juku. Sitten vaan. Tässä ei tää pohja oli tässä jotain bahvia vissiin. Mutta eihän se sua estä sitä syömästä sillä. Totta. Niinpä se onkin. No, muistatko kun saatiin PlayStation 2 joululahjaksi? Siis en mä tiedä. Etkö muista? Mulla on niin surkea niinku muisti, että... Sähän imppasit liimaa lapset niin paljon. Totta. Ei, mutta itse asiassa oltiin mummolassa. Se on äitin ostama. Ostaa GTA 3 julkaisupäivänä. Edelleen ollaan ehkä oltu jotain 12-vuotiaita. Mutta käytiin silti, mutta ehkä se nyt ei olisi meidän pitänyt sieltä myyä, mutta myytiin. Ja sehän oli kyllä siis hyvä pelillisesti. Niin, no siis GTA on kyllä ihan törkeä hyviä pelejä. Et niihin on kyllä tullut upotettua kans, jos miettii konsolipelejä, niin vähän luvattomankin paljon ehkä aikaa. Ja Pleikka ykkösestä tuli mieleen, että Faijahan pelasi Colin McRae-hallia ihan hulluna. Niin pelas. Ja ensimmäistä Tomb Raideria. Se johtuu ehkä niistä palikkatisseistä. Aina kovat tehdastyöpäivän päätteeksi. Mä halusin syödä näitä jotenkin niin tosi siististi, koska nämä konsolit niin ansaitsivat sen, että mä söisin ne nätisti ja kohtelisin heitä hellästi, mutta mä vaan tälleen eläimellisesti. Tämä on erittäin hyvä pointti, kun pääsi ihan hävettää itseäkin jo valmiiksi, että kun tää oli mun suunnitelma. Mä oon kyllä ihan pelkkä tällainen nautiskelija tässä, kun mä katon, kun sä popsit näitä. Niin on. Ei, musta ei ole kyllä yhtään mitään apua, mutta... Tästä Pleikkarista syötiin reilu puolet. Tästä me ollaan nyt syöty ainakin tää puolet. About. Mutta jos seuraavaksi siirtyisimme Pleikka kolmoseen. Tämän takia niitä ohjaimien piuhoja ei saa kieputtaa, koska ne katkeilee tolleen. Jep. Tää Pleikka kolmonen, tässä on joku 2 kiloa pelkästään tätä kakkua ja sit jos miettii tätä sokerimassaa. Oliko tässä tää pohja syötävä? Tuossa Kokeile. kakkosessa ei ollut. Ei tässäkään oo. Ei tää kyllä oo. Juu. Mikähän tää on? Onko se puolukkaa? Ei, täällä on jotain nameja sisällä. Onks tää vaahtokarkki? On vissiin. Olipas. Lusikallisen otia tuntui kyllä makealta. Tää on... Siis... todella makea. Sä ainakin pelasit PlayStation 3 Last of Usin läpi aika. Etkö pelannutkin? Joo, tyyli. Olisiko ollut jossain yhdessä yössä? Niin, sä meni 18 tuntia pelasit putkeen. Sähän makasit siellä mun... No siis kun mä olin seuraavan päivän lähes vissiin... Mihin mä... Olisiko se ollut, kun mä oon ollut lähes takas Ivaloon? Niin, siis voi olla. Ei herra jumala. On täällä puolukkaa. Niin no siis, säkin oot kuitenkin vaan keräilijä, et ethän se niinku... Niin, no, kuinka paljon jos on perheellinen, niin töissä niin ehtii pelaamaan. Niin, no ainakin voi 12 tuntia päivässä. Olisiko seuraavaksi testataan Pleikka 4, sit yritetään vielä muistuttaa, että kaikki on niin paljon kuin vaan uppoaa, koska nyt on noin puolet ajasta mennyt, niin kattokaa miten vähän Jere söi. Älkää kattoko. Herra jumala. Mä näin kun sä työnsit lusikalla tuolta toisesta päästä. Kyllä. Uskotko, jos sanon, että mä seisoin, kun Pleikka 4 julkaistiin, niin sinä aamuna... Sittarin tuolla... Ei kun... Kyllä, sä sit? olin Joo, itse muistan asiassa 1,5 tuntia nökötin siellä
kun olin päässyt aamulla, tai yön jälkeen itse asiassa töistä, oli joku 20 astetta pakkasta. Siis kyllä mäkin olen aina ajatellut, että mä tykkään kaikesta makeesta ja syöminen on ihan ok, mutta nyt kun näitä on saanut syödä niin paljon kuin haluaa, niin näitä ei ole voinut syödä ihan kauheasti sit niinku kuitenkaan. Ja nytkin mulla on vaan sellainen olo koko ajan, että mä haluaisin vaan oksentaa sun päälle. Kyllä. Mun toiselle Tube-kanavalle. Nyt Jere, yritystä. You can do it. Siis, todella. Säkin oot kuitenkin, mitä sä oot, 100-kilonen, 180 jotain senttinen vai? 185 senttiä. Mä oon red. Et se on kyllä paljon. Nyt sä vaan huohotat siinä vieressä. Niin huohotan, koska mä oon niin kamalan täysi. Mä myös toivon, että mun huohottaminen innostaa sua syömään nopeammin. Kyllä. Jos sä otat ton massakannen ja teet siitä sellaisen naamion itsellesi. Voisin olla Batman. Ai Batman. Nyt tehdään silleen, että maistetaan noita VR-laseja. Meillä on 20 minuuttia vielä aikaa, jolloin mä haluan, että ne yritetään vielä mahdollisimman paljon tästä syödä. Piereskelet sä siinä mun vieressä jatkuvasti? En. Absolutely disgusting. Voisin saada paremmin syötyä yksinään. Näithän, silloin kun nämä VR-lasit tuli, niin tuli testattua ja mitä niin sellaisia demopelejä, niin oli kyllä ihan törkeä siistiä. Ja Resident Evil... Niin, sitä 7 demoa. Niin. Ne oli kyllä kuumottavia. Resident Evil 7 pitäisi olla todella hyvä noitten lasien kanssa. Ja siis pelottava. Mut ei niitä ei uskaltaisi pelata. VR-laseja. Tää on joku... Se on ihan pelkkää suklaata. Absolutely suklaa. Pelkkää suklaata niinku. Jep. Mieti jos tällaisen kakun olisi saanut jonnekin lapsuuden synttäreille. Olisiko ollut vähän siistiä? Ois. Syödä sitä yksin, kun sun syntymäpäiville ei koskaan tullut ketään. Kyllä. Siis sitten sen kautta musta tuli niin hyvä syömään paljon ruokaa, kun kukaan ei koskaan tullut mun juhliin. Jere, No, se juttu meidän on tehtävä, että meidän pitää syödä toi Pleikka ykkösen kakkuosuus ainakin kokonaan. mä toivon, että meidän aika on loppu. Ei oo. On 13 minuuttia aikaa. Ja meidän mummo opetti, että syödään vikisemättä. Voitko kaataa sinne? Siellä lattialla olisi putki siellä. No minä kaadan. Tää on... Mä voin tässä katsoa, kun sä syöt ja muistella. Mut jos sut Jesse lukittas puumajaa, josta sä pääsis pois, niin minkä konsolin sä näistä ottaisit sun mukaan ehdottomasti sinne puumajaan? Jos robotit pakottais. Sähköttömää puumajaa. Kyllä. Pleikka 4 ja eikö kuitenkin tuo Resident Evil 3 ole tullut uudelleen julkaisuna? Ehkä joskus ensi vuonna, se oli vasta vuoto, joka oli niin. Ahaa. Mut 2 on tullut. Sulla olisi vielä kakkuu kuitenkin siellä. Mä tiedän. Mut kun susta ei ollut mitään hyötyä tässä. Ei ollut. Sähän luulit, että musta olisi ollut jotain. Ja mä vaan vieläkin kieputan ton lusikkaa. Nyt otetaan vielä yhdet isot. Mut saanko mä ottaa sellaisen mun ison? Et. Sen pitää olla vähintään Ei siis, tällainen. en mä... Sä pystyt siihen. Siis sä et edes niinku...
huohota, sä et tärise millään tavalla. Ja... Hitsi, siis tähän mä olin niinku oikeasti valmistautunut tosi hyvin tähän haasteeseen, koska mä halusin onnistua tässä mahdollisimman hyvin. Ja mä väitän, hitsi kun tästä ei hahmotu, mutta mä oon syönyt ainakin joku 3 kiloa tällaista tosi makeet kakkua ja massaa. Vähän sanoin, ettei tää onnistu. No niin kyllä sanoit, mutta niin mä vähän arvelinkin. Tästä kyllä... Siis edelleen, tää on kyllä niinku siistein yhteistyö, mitä mä olen päässyt tekemään. Ehkä tästä tuli haasteesta huomattavasti suurempi, mitä me alun perin suunniteltiin. Ehdottomasti tästäkin huomaa, että PlayStationista kuuluu nauttia koko perheen kanssa. Kohta joulu, ihanaa. Musta tuntuu, että mä oon kyllä ihan tarpeeksi täynnä herkkuja, että jouluna niitä ei tarvi syödä. Kyllähän nyt jotain hyvää joulupöytää laitetaan. Kyllä, vaikka barit PlayStationia. Kyllä. Harvoin sanon, mutta mikäli tykkäsit videosta, niin tykkää videosta ja laita jakoon PlayStation tietäjille ja PlayStationin ystäville.